No niin, jälleen oltiin vähän elokuvissa ton Apassin kanssa ja nyt käytiin katsomassa Fede Alvarezin uutuuselokuva Alien Romulus. Ja... Joo, siis Fede Alvarez on ohjannut muun muassa tuon Breedin ja sitten tämän uuden Evil Deadin, eli niin kuitenkin ihan maineikas uusi ohjaaja kyseessä. Joo, joo, kyllä. Ja tämä on niinku siinä mielessä niinku virkistävää se, että tämä ei ole mikään niinku, teksä, remake, vaan tämä on ihan oikeasti jatkoa. Tämä ei oikeastaan prikueli. Tähän niinku sijoittuu tämä elokuvan tapahtumat sen niinku Alien ykkösen jälkeen. Ja Alien... Niin. Eli tässä on sitten tämmöinen muikkeli, jonka nimeä me ei nyt muisteta. Joo, ja hänellä on semmoinen Eddie-niminen robotti. Niin. Ne on niinku ei kun Andy. Niin, Andy-niminen robotti. Ja ne on semmoinen niinku työläisiä tota noin, niin, tuolla... Kaivosmiehiä. Ja siellä on niinku tosi paskaa se kaivosmiehen elämä. Tuu vaan tänne lähemmäs. Niin, tota, tosi paskaa se kaivosmiehen elämä. Ja sitten ne niinku haaveilee siitä, että jos pääset siihen toiseen aurinkokuntaan jyläänkin. Joo. Joku semmoinen paska. Missä näkyy aurinkolaskut sun muuta, niin, mitä ne kaikki niin haaveilee. Sitten niin pitäisi päästä. Ja jotta ne sitten niinku lähtee tämmöiseen suunnitelmaan mukaan, että lähtee sitten porukan kanssa sitten tutkimaan semmoista tutkimuslaitosta, joka on jostain syystä hylätty. Tämä yhtiö Weyland-Yutani on hylännyt sen ja sinne on jätetty semmoisia kryokapseleita, mitkä sitten riittäisi ehkäpä juuri sen verran, että ne pääsis sinne Jyländään, sitten se paratiisi mestoille. Ja ne lähtee sitten tutkimaan tätä asemaa ja kuinka ollakaan sitten, niin siellä löytyy xenomorfia ja löytyy facehackeria ja sitten on facehackereita. Mustaa mönjää, mikä muuttaa mutantiksi ja tämmöstä. Että siis niinku, ei vittu, siis okei, okay, joo, tämähän on monelle varmaan ollut semmonen niinku, tiedätkö, kesän niinku odotetuin. Joo, no tää on varmaan ollut Mad Maxin ohella ja odotetuin. Joo. Kesän, Mad Max avasi kesän, niin tää lopetti. Kyllä, näin voisi sanoa. Ja sitten niinku... Tässä mennään nyt vähän niinku tällaisia Hollywoodin ideat menee niinku tosiaan tällainen niinku pohja raapii vähän niinku tynnyrin pohjimmaisen, että niinku mistä me saatais vielä niinku leffoja tehtyä ja siis niinku näin niinku ihan summa summarum, siis tää saattaa sisältää spoilereita, mutta niinku sä voit tämän kommentin jälkeen lopettaa tämän videon ja mennä itse katsomaan, jos tämä vielä kiinnostaa. Mutta mun mielestä tämä oli ihan turha elokuva. Siis tämä oli ihan vitun turha elokuva. Siis tämä oli periaatteessa sitä, että tähän oli niinku... Mä huomasin, että on ykkönen, kakkonen, kolmonen, nelonen, niin Prometheus ja Covenantin kaikki parhaat kohtaukset on lyöty yhteen myllyyn. Joo. Ja sitten tehty semmoinen sekametallisoppa, mistä ei meinaa välillä saada vittu mitään siellä. Joo, siis semmoinen best of niin kuin Alien ja Prometheus elokuvista. Ihan näin voisi niin kuin suoraan sanoa kyllä. Ja siis niin kuin, ihan niin kuin repliikkejä myöten. Ja siis niin kuin, vittu tää joo, vie joo, mun... vittu. Siis... Fuck you bitch. Niin. Let go her, you bitch. Ja sitten ihan niin kuin siis tämmönen, jos niin kuin... Mä en edes tiedä, onko tää fanservice. Siis tää on niinku ihan suoraan plagio itseensä. Oma franchise. Siis tässä on niin paljon sama. On niinku ihmisnäköinen alieni ja sitten on justiin tätä niinku asema, missä ollaan. Ja joo, porukka, ja joka etsii. Roikutaan avaruudessa, niin jäädään, aletaan roikkuu jalasta kiinni. Joo, ja sitten niinku kaikista niinku ehkä niinku, vittu, typerimpänä ja tarpeettomana, siis Ian Holm, CGI-nuorennettu Ian Holm tuosta ensimmäisestä Alienista. Joo, ja kun se oli niinku niin pahasti CGI, että se näyttää, että sen niinku naama oli liimattu siis sen päälle ja se ei pysynyt paikallaan. Joo, siis tää oli niinku yhtä huono kuin Rogue One, siis se Star Warsin nää, mitä oli tehty niinku CGI-näyttelijöitä. Ja mä en niinku ymmärrä, minkä takia. Se olisi voinut ihan kuka tahansa muu. Miksi se piti olla se robot? Niin, miksi se piti olla niin? Ja pitikö se, niin kuin, että niin kuin kaivetaan vanhoja hahmoja esiin, niin kuin jollain tavalla tämän varaan voin rakentaa? Ja sitten sillä on niin kuin ihan sama repliike. I cannot lie your chances about your chances, but you have my sympathy. Joo. Ihan suoraan otettu. Niin kuin, siis, minkä takia? Ja okei, okay, jos me halutaan, että siis... Mä en, eikö Ian Holm ole vielä elossa? Tässä on. En mä tiedä. Niin. No. Luulisi olla. Niin. Niin, että jos me halutaan se hahmo, niin olisi edes voinut tehdä sitä, että se olisi kulunut asia, että se niin kuin naama olisi syöpänyt tai jotenkin. Se ei olisi niin selvä, niin kuin, tiedätkö sä, CGI. Kun siellä oli käynyt, niin kun ne tuli sinne aluksella, niin se oli, näki ihan selvästi, siellä on kunnon sotaa käyty. Ne robotit oli palasina, ihmiset murjottuna. Ja sitten mä en niin kuin ymmärrä sitä, että niin kuin tää, siitä huolimatta, vaikka tämä on niin kuin tosi uskollinen Alien-sarjalle, niin siitä huolimatta se jotenkin tekee niin kuin kummallisia päätöksiä tässä niin kuin Alien kanonissa, että niin kuin siinä näytetään alussa, kun ne löytää Nostromo-aluksen ne jäänteet ja ne ottaa sieltä jotain mukaan. Ilmeisesti siellä sitten on xenomorfi sisällä.
sit siellä yhtäkkiä olikin vitusti facehookereita siellä asemalla ja sit se yksi xenomorfi, mikä ne oli tuhonnut sinne. Eli onko nyt sitten niin, että tää alienin niin kun tää maailma noudattelee sitä Director's Cutin? En tiedä. Mä en tajua. Siis... Ja miten, siis mun ymmärtääkseni Alien oli tota niin, se oli siellä tota... Alien oli, se oli siellä Narcissuksella. Se ei ollut todellakaan niin kuin siellä, tota, siellä niin kuin Nostromossa, kun se räjähti. Ellei se ole sitten jotenkin leijunut takaisin sinne. En tiedä. Ja sitten sillä oli ilmeisesti muniakin mukana, mutta niin kuin jo. Just tämmöisiä kummallisia juttuja. Ja... Siis vittu... Siis mun mielestä niin kuin lähdetään siitä liikkeelle, että tämä oli täynnä semmoisia hahmoja, jotka voivat vittuilta kiinnostaa. Siis oli laumateinejä sinne, jotka on täysin neuvottomia. Kyllä. Ne on selvinnyt kuitenkin koko elämänsä helvetin vaikeassa olosuhteessa, että nämä alkoi tuottaa sitä vaikeuksia. Niin kuin se tyhmyys ja idiotismi nosti niin vitusti päätänsä niiden kesken. Ne ei ajatellut yhtään loppuun asiaa. Asioita loppuun asti. Yksikään näistä ihmishahmoista ei ollut kiinnostava. Mutta... Ainoa hahmo oli se musta robotti. Andy. Niin, Andy oli vitun siisti hahmo. Ja sitten se oli vielä semmoinen näin, että kun sille vaihdettiin kortti aina tuohon välillä, tuohon korvan taakse, niin se hahmon luonne muuttui. Puhetavat ja kaikki tälleen muuttui ihan täysin. Eli periaatteessa niin kuin... täällä, me ei tiedä taas näyttelijän nimeä, mutta... Niin kun... Sillä oli kaksi täysin eri roolia. Niissä semmoinen tosi skitsofreeninen rooli. Ja se oli niin kuin ainoa mielenkiintoinen. Ja lisäksi tässä, mitä tämä tuo vähän uutta, niin tässä näytetään tämmöinen niin kuin alienin tämmöinen, miksi sä sanoit, koteloitumisvaihe. Joo. Eli se, mistä se, kun se on pieni semmoinen saatana, niin, mikä niin, tulee mahasta. Niin. Jess se alkaa seinää pitkin niin, kasvamaan. Niin, siis semmoista mun mielestä ei aikaisemmin ollut, että niin kuin, tässä oli nämä filmin niin kuin, omaperäiset asiat oli oikeastaan siinä. Niin kuin. Mitäs tykkäsit sitten sen xenomorfin ensimmäisestä syntymästä? Sehän oli kuitenkin praktikalla. Joo. Ai. Ihan noin ok, I guess. Niin on. Ja siis muutenkin mun täytyy sanoa, että siis tää elokuva on hyvännäköinen. Ei tässä ole mitään vikaa. Hyvännäköinen, hyvät tehosteet ja tällä. Ja siis niinku periaatteessa paperilla ja siis sellainen, kun sä katot sitä ja sä syöt popcornia, niin okei, tässä ei mitään vikaa. Mutta toisaalta taas ei tää niinku sano mitään. Tää ei niinku jätä yhtään mitään mielikuvaa. Niinku. Tää kopioi vaan aikaisemmista juttuja tällä ja nyt pistetään ne uuteen pakettiin. Suunnataan se teineille ja tän sit. No okei, se täytyy arvostaa, että niinku... Tätä ei tehty niinku PG-13-versioksi. No, kyllä tämä tehtiin ihan aikuisille. Tässä on kiroilua ja verta kyllä, että niinku mikä on sinänsä ihan hyvä. Ja alienit oli sinänsä ihan hyvin tehty. Se piti vielä mainita se, siinä oli yksi hyvä kohtaus se, kun ne oli painottomassa tilassa. Joo, ja siinä oli, alienin happo täällä kun leijuu. Niin, sitä happoa leijuu niiden ympärillä. Niin. Siis okei, tämmöistä mä en ole aikaisemmin. Se oli siisti kyllä, joo. Se oli ihan hieno. Joo. Että niin kuin, on tässä hetkensä sinänsä ja niin kuin varmaan niin kuin siis ne ihmiset, jotka ei ole ikinä niin kuin katsonut, ne jotka ei ole yleensä katsonut kauheasti niin kuin science fiction elokuvia ja ei ole kauhean nähnyt vaikka kaikkia alien elokuvia, niin ne saattaa jopa tykätä tästä kyllä. Joo ja siis, no meillähän tämä oli ihan tyylin ensimmäistä kuvasta lähtien tästä. Että se ei ollut niin kuin meille mitään uutta, mutta mä ymmärrän esimerkiksi niin kuin nyt 15-16 kesässä, että ei ollut silleen kauheasti eilen näitä katsoa, niin tämä voi olla eilen aika kovakin. Niin. Ja siis se, että se piti vielä sanoa, että paitsi että efektit oli hyviä, ne ei näyttänyt paskoilta. Ja siis tässä oli se art style oli hyvin samanlainen, mitä on tuossa ensimmäisessä Alienissä. No. Ja samanlainen ilmeisesti kuin mitä on tässä pelissä siis. Joo. Siinä oli kyllä se oli niinku kuvakulmia myöten oli niinku siinä pelimäinä. Sano nyt Isolation. Joo, Alien Isolation. Joo. Että niinku ne varmaan ne tyypit jotka on siis tutustunut Alieniin Isolationin kautta varmaan niin, onko varmaan kotonaan tykkää. Kyllä joo. Kyllä. Joo. Et... joo ja aika no leffa ei meinannut loppua millään. Joo, siis vaikka tässä tapahtuu paljon niin kyllä mä katsoin useamman kerran kelloa että niin. Et mä en niinku tiedä, niinku, teko, se on just se ongelma, kun tapahtuu paljon, mutta ei oikeasti niinku, mitään. Tapahtuu paljon, mutta ei oikeastaan mitään. Niin. Niin. Se on helvetin kuparaa jotenkin. Ja niinku, se kuulostaa leimiltä, mutta siis siinäkin se pitää sanoa vielä positiivisesti, että tämä niinku ei, tässä ei ollut mitään sellaista vitua ärsyttävää. Ei tämä ollut. Tämä ei ollut ärsyttäviä haamoja. Mä olin ihan varma, että tässä aletaan ärsyttämään. Niin, jota ei ollut mitään niinku, koomista saikkiä. Mutta sitten taas niinku, tämän leffan ennalta lukeminen oli kyllä siis, että tiesit jo tasan tarkkaan, mitä tässä tulee tapahtumaan. Me puhuttiin varmaan puolta tuntia aikaisemmin ennen sitä loppua, että katsotaan vaan, tuosta syntyy saatana ihmisalien. Joo.
Joo. Siis vähän niinku semmonen, okei, ei niin pahasti kuin Prometeoksessa, mutta tässäkin on vähän sitä oiretta, että mä en oikein niinku tiedä, mitä se haluaa tehdä. Niin on tätä mustaa möniä, on facehackereita, sitten meillä on xenomorfeja. Niin kun, okei, se justiin, että okei, laboratoriossa yhtäkkiä on niinku kuollut pöydän kokoinen hamsteri, mikä on puoliksi alieni, niin okei, eikö ne ei huomannut mitenkään sitä, että vau, wow, että niinku... Niin, ja sitten kun se sai sen, Andy sai sen uuden kortin päähänsä, niin luulisi, että ne tiedot olisi sitten siirtynyt. Sitä jotenkin tuntui, että ne tiedot ei siirtynyt. Se sanoi, että siinä on niin kuin vaan niin kuin periaatteessa se AI-klippi. Että valitettavasti muistit ei siirtynyt niin tällä. Jotenkin sillä lailla se oli selitetty siinä kyllä, mutta niin kuin näin. Joo. Joo, täytyy kyllä sanoa, että mä en usko, että mä vuoden kuluttua edes muistan tästä kaudesta. Ei tarvi vuosi, siis kaksi viikkoa. Ei muista mitään. Sitten tulee jo Grovia. Vittu sitä ennen tuli se traileri, me oltiin kumpikä, että ei vittu. Näyttää paskalta. Voi herra jumala, se näyttää paskalta, kyllä joo. Mutta sitten tähdet nyt pitäisi antaa, niin mä annan 2,5 tähteä tällä. No. Tämä oli kuitenkin teknisesti silleen, niin kuin ei tässä ollut mitään vikaa ja tälleen. Että ainoa mikä tässä on kusi tosi paljon, eli käsikirjoitus. Ja musta tuntuu, että toi Ridley Scottin pitäisi päästä tästä franchisesta nyt irti. Niin, niin, ja antaa semmoiselle ihmiselle, jolla on oikeasti jotakin freesia näkemystä tällä elokuvassa. Koska tämä on niin helvetin hieno tämä avaruushahmo, tämä meidän xenomorfi. Mä en pidä siitä, että se tuhotaan leppa jälkeen ihan mustaa semmoinen. Mustaa myyniä. Unohda se vitu musta myyniä nyt. Niin, vitu rilleen. Joo. Mä en oikein tiedä siis, niin okei. Okay. Mä sanon sen loppukaneettina näin, että niin okei, jos sä etsit kepeä kesäviihdettä, semmoisena tämä on ihan niin, on. Kyllä, joo. Mutta niin kun, kerropas se apassi. Vittu päivänäytös, ensimmäinen näytös, missä me ollaan, niin 19.90 Finkinossa. Joo. Siis maksaa 20 liput melkein. Ja siis niinku, mä ei saakeli. Siis pelkästään se vituttaa maksaa semmonen ja sitten kun sä et saa sillä rahoilla, se vittu mitenkään vastine. Niin. Vaikka tää olisi ollut parempi, niin mä en olisi silti saanut vastine. Niin, vaikka tässä olisi ollut aikuisia, niin ei tää siltikään olisi ollut mikään niinku, se olisi ollut ihan ok. Sen lasenen varmaan pysy. Okei, mä nyt kuitenkin annan ehkä, siis hyvin heikko 3 tähteä. Niin. Mä annan sen verta kuitenkin, koska tässä ei vituttanut mikään ja sillä ei rullas eteenpäin ja tää oli hienosti tehty ja tällä ja näin. Mutta niin kun, en mä tiedä, ei tätä varmasti tarvii enää koskaan uudestaan katsella. Kyllä. Me kiitämme. Joo, me kiitämme ja varmaan tullaan seuraavaksi näkeen Crowin. Ehkä. Nyt ei, tällä hetkellä ei kyllä yhtään kiinnosta, mutta niin kun, voi vittu. Ja nyt poistumme tästä ja hyvää kesän jatkoa. Katso seuraavaksi toi. Morjens.